Kaupan ala uskoo kasvunsa hyytyvän tänä vuonna ja erityisen pahasti heikko taloustilanne rokottaa erikoiskauppoja. Erikoiskauppojen määrä on tänä vuonna pudonnut ja yksi syy alamäkeen löytyy verkkokaupan kasvusta. Perinteisten kivijalkapuotien joukosta löytyy kuitenkin vielä myös niitä, joilla menee ihan mukavasti. Helsingin Kruununhaassa sijaitsevassa Kruunuradiossa otettiin kaupan synkät talousennusteet tyynesti vastaan. Se syy, miksi meille tullaan kivijalkaan, on se meidän palvelu. Että me voimme sanoa kyllä tällä hetkellä juuri tässä heinäkuun loppuun asti katsottuja lukuja, että me olemme kyllä vastavirrassa. Kaikilla kivijalkapuodeilla ei pyyhi yhtä hyvin. Kun viime vuoden tammi-huhtikuussa kaupan alan yrityksiä oli noin 48 500, oli luku tämän vuoden alkupuolella 45 500. Pudotusta oli 6%. Lopettaneiden joukossa on paljon nimenomaan pieniä erikoiskauppoja. Niiden asiakaskuntaa suo yksityisen kulutuksen hiipuminen ja siirtyminen yhä enemmän verkkoon. Aivan niin kuin monissa muillakin toimialoilla, jossa on tapahtunut tämä digitaalinen murros, niin syntyy monikanavaisia toimintamalleja. Se monikanavaisuus on se, joka tulee kauppaankin. Missään nimessä niin kuin kivijalkakaupan aika ei ole ohi, mutta sen rinnalle tulee uusi jakelukanava. Jos ei erikoiskaupoilla suju hyvin, ei tilanne ole juurikaan parempi muuallakaan kaupan alalla. Kaupan liiton ennusteen mukaan koko kaupan liikevaihto pienenee tänä vuonna 4%. Vähittäiskauppa jää prosentin miinukselle ja tukkukauppa 4%. Lukujen kääntämiseksi nousuun kaupassa peräänkuulutetaan niitä kuuluisia rakenneuudistuksia. On aika erikoista, että me ensin korotetaan veroja ja sen jälkeen lähdetään miettimään, että pitäisikö tehdä täsmäelvytystä. Paljon järkevämpäähän se olisi, että verotus pysyisi hiukan pienemmällä tasolla ja markkinat ja yritykset sen jälkeen toimisivat.